Okei, mä luulin, että tää on semmoista niinku, että me ei nähdä niitä edes. Mä olin silleen ei näemme. Ja sit kun me otetaan ne reppuun, niin kaikki vihut näkee, missä me mennään. Mä pakkis oikeastaan laitaa screen recordin vasta siinä vaiheessa, jos me päästään sinne takomaan sitä juttu. Jos sulla ei puhelinläppä, niin laita nyt aika hyvä YouTube-video saista. En ota mitään riskiä. Mulla on iPad Pro M4. Mä en ota mitään riskiä, että mun pingi käy hyppimään nyt. No vittu, sulla ainakin pitäis pelata leuvasen päälle. Meikä heti screen recordingin päällä. Pitääköhän kaikki olla tossa paikalla, kun se aktivoi? No varmaan, en mä tiedä. Parempi olla. Missä se autori on? Eiks jossain tässä? Someone has been here. Joku ase. No taas sää se joku ase. Activate, mulla on tää. Kerrasta M4 sittenkin. Noniin, nyt tulee sit kiire. Minä ja Seko lähetään... Ei ku, mennään Mia ja Eetu, Sentti ja Pakkis. Nää on ihan vitun lähellä. Nää ekat 3 on ihan vitun lähellä. Noniin, jes. Mä vois sprint... Mä lähden juokset tohon kauimmalle, mikä on satamassa. Kuka lähtee tuonne toiseen päähän? Mä lähetään Eetun katon. Mulla ei oo vesti, mulla ei oo aseita. Ei oo mullakaan. Huolehtia niistä silleen vähäsen. Meillä on kumminkin 5 minuuttia aikaa tehdä tää eka steppi. Mut jos me tehdään tää tarpeeksi nopeeta, mehän voidaan antaa miinusta vittu vihuille. Kyllä. Collect Poseidon Steelix 3. Mulla on flarre. Mä en tiedä mitä hellä tekis tässä. Älä ammu. Silleen että hei, me tehdään tehtävää. Hei, täällä on flare, tulkaa tänne. Ei mä sitä just, että täällä on M4 jos kun luo, mutta en tiedä kerkeä. Eikä jää assisen panoksia. Mä voin takoa, kun mä teen... jos mä kuvaan videota, niin Joo. Mä kuvaat. No mulla on oikeastaan aivan sama kuvaa. Tessää kun sä teet sen, jos sulla on ainoa... No, mulla tarvisin kypärä, mutta muuten mä pärjään luutin. Mä tarvisin vesti, muuten mäkin mä pärjään luutilla. Tarvii skooppi. Mulla on pipi ja SKS 3X. Mulla on DPS ja DP. Sitten... Minnekäs sitten, että se tulee se forge juttu? En mä tiedä vielä. Tyyli, ehkä. Mä lähden ettikää autoa jo valmiiksi, kun... Kummalla teistä on se... Mulla on kartassa jo 500 metrin päässä on toi palikka. Nyt se hävisi. Noni, nyt. Mitä tapahtuu? Stage 2. Collect the Sacred Trident Head. Myltä, shit, se on vittu myltä. Se on myltä. Auto. Missä on lähiauto? Kuorryn luona on... Ei vittu! Jos meni onks siinä auto? No, vakio paskana nyt. Tällä auto. Mopo on tossa komponentissa ehkä. Hyvä niin ehkä kaksi vaan lähtee vittu. Meidän tuli pakko vaan 2 päälle jolottaa vittu sillä mopolla sinne. Ui! Koita nyt vittu kysyä hengissä. Ampu heduu mua sieltä vittu. Missä ne on? No tos kopissa. Hyvä, nice. 2 nokkia. Ei ookaan moppo. Meillä on 7 minuuttia aikaa päästä tonne. Käykää hakee vaikka sieltä tallilta se auto. Se tuossa tällä niin. Kuori vieressä sinisellä. Sinne on kilometri. Ei se pakissa on renkaa tukki. Kaikkiko? Kyllä ne vittu 50 pääsee vaikka sitä karin. Okei. No niin, okei. Jaa, selvä. Yksi eturingan rikki. No kun näytti, että siinä oli 2 rikasta alussa. Mikä toi jo? Onko toi ei tähän liittyy? Tuolla monsteri. Oliko tässä mopo? Mä voin tulla sillä. Mitä nää paikat on mitään kartassa? Kattokehan. Ei oo, se oli väärin. Se oli vittu paska. Kun zoomaa tarpeeksi, niin näkyy Primorskissa ja Kuorissa tommoset siniset palit. En Primorskissa ja missä? Kuorille.
Ne on semmosia huoneita. Onko? No niin. Mulla on tää eventtivi ja... Joo. Sano päkkäs, jos löydät auto. Mitä? Takana. Ei tuu hitmarkkiaisena. Niin. Ois pitänyt aatella Mulla ei oo vielä huokea. suoraan tähän autotallille. Niin. Niin jo. Ottakaa meitä. Jos aika menee tiukille, niin jos me ei Joo, ehditä tuolla ennen ampuu, minuuttia tuolla siihen. ampuu jo. Joo, me mennään Näkeekö se nyt meidät Mennään kartalla? tähän kompsaan. Mennään tähän kompsaan. Joo, näkee ne. Kaikki näkee, missä me mennään tällä Hyys. hetkellä. No hyi saatana, sitähän on itekseen tällä soolalla. Okei. No mä tällä hetkellä juoksen avoimella täällä ja mulla on yksi tänne palannut mun inventoryssä. Mulla on SKS-3 ja se ykkösen vestit ykkösen Saitteks te auto? Jumalan käsissä. Ei oo Mä toin vieläkään monsteri. auto. Mä ja 300 metrin tekeen päässä. Mulla on auto tässä. Retrievit Ei. Trident. Jos se on siihen Mulla on hot auto. dropiin liittyen. Se Trident ja se hot dropi. Tridentti. No... Pakkis. Mitä ootte mieltä? Mitä? Älä tuu hakemaan mulla auto. Tuolla ampuu vihuja nyt tuolla suunnassa. Pitääkö se pussi? Mulla on porukkaa vittu. Sun luon. Meikä tappoi yhden niistä, meikä lähtee vittuun. Ai saako Mitä? mitään? Kai se, en mä tiedä. Tehkää vaan, ottakaa se vaan. Mennäänkö me sinne Eetu? Meillä ei menisi alle minuutti, niin me ollaan siellä paljon meillä on kokonaisesti aikaa tää. Awesome. Auto tulee. Teitsi. Thanks. Älkää vittu puolko, jälkeen me luikaan. Ei, me ajetaankin karkuun. Saitteko tässä Sacred Trident Headin? Minne teidän pitää mennä seuraavaksi? Näkyykö teillä? Mulla vielä näkyy, että kollekteet. Pitääkö ne meidän Joo. jokainen käydä erikseen kollektaa sen? Tai pitääkö meidän vie se alttarille? Päästikö te tänne päin ajaa? Päästään, mutta... Nyt rendaa ihan vitusti. Meillä on 50 sekuntia aikaa kollektaa toi vitu. Kollektaa Mitä ne mikä? kollektaa? En mä tiedä korjata tai jotain se vitun Trident Headi. Otitteko te se sieltä? Joo, pitää... Secret. Pitääkö se meidän erikseen hakkeen? Näkyykö se teillä eri? Pitääkö meidän kaikkien Ei hakkeen? mulla näy mitään. Ei. Mulla on yksi metallinpala, Poseidon Steel. Ei kun toi varmaan... Ei niin. Nyt meidän pitää odottaa, että toi ajasti menee loppuun. Sentinel, Ei, äkkiä sinne. joku ländää. Näkö äsken merkki? Sen... Dropatkaa vittu sille kello se Trident Headin äkkiä ne metallit, jos se pitää korjata äkkiä. Oikein vasta, mulla loppuu polttaa. Mulla ei oo yhtään palaa. Ei vittu, kuseeko tää? Meillä on vittu 10 Mut tossa sanoo vaan, että kollekte siitä Kellä se- Sacred kellä se on? Trident. Se on nyt kollektattu. Toivottavasti se menee vaan stage 3 eikä kuse tähän. Noniin. Sacred Trident Handle, missä se on? Missä on Sacred Trident Handle? Saatana. Jarrutaa! Hei mä tuun kyytiin. Fuck. Mulla loppuu bensa tosta muuten. Farmilla ampui sitten meidän varovasti. Koko se on sillä yli milbase. Marked a ton. location. Toivottavasti milibeississä paljon porukkaa. Onks meillä tässä vasemmalla puolella autokräs? Onks tässä viivu? On tossa En tiedä autoja. vittu. Tässä kompsassa oli Saatana, aiemmin. peukalo perseeseen ja kaasu pohjaa, toivotaan, että meitä ei ammu. Jeesus ohjaa. Niin just. No ei varmaan kun alue tän.
Ok, sillä oli vihuja. Sieltä ampu. Ei Meiltä lähti rengas. Onks teillä toista autoa, mihin mahtuu lisää porukkaa kyytiin? Ei. Yli sitä vaan. Messäkö kyytiin? Hyvätkin nyt jo toinen kyyti. No. Nyt sitten jompikumpi. Ota. Ei pakonen peli. Nyt se hyvä idea. Hyvä. Teillä edessä on pagi, niin saat... Vittu. Nyt kuolee. Meikä kuole. Et sä ole yhtään lämmä. Seko otti sitten lämää. Kyllä. Miten sekin otti noin vähän, kun se lenti 50 metriä eteenpäin? Mitäs? Paljon meillä on aikaa mennä sinne? 5 minuuttia. Meillä on 5 minuuttia aikaa mennä sinne. Ja sit lähdetään heti ajaa lähimmälle alttarille. Koska me ei voida varmaan enää perrypiiriin mennä sitä tekee. Mun mielestä toi on vähän hämäävää, että se timeri näkyy siinä vielä, kun sä oot saanut se itemi. Niin. Niinku, Niin, koska ekassa vaiheessa se ei näkyy. Niin. Niin, nimenomaan. Mä ajattelin, että kuseeko tää nyt... Tai sitten me ollaan kuustossa jo valmiin. Mulla on 1 moke vaan, mulla ei oo kooppeja, ei mitään, mulla on aivan paska. Eikös jollakin teistä oo se Trinderi inventorissa? Ei tulla varmaan. Missä vitus tää on? Tässä sisällä. Meikä voi ottaa tän. Aja Watch tohon out. talolle, mä otan luusiin. Airdrops. Paljon meillä on aika? 5 Meillä on 5 minuuttia minuuttia näyttää aikaa. toi, että aikaa kollektaa toi juttu. 5 minuuttia. Missä se oli se lähi alttari? Otetaan toi droppi, kun se tippuu Marked nyt an vaan. airdrop. Mulla on vittu paskat kamat. No kaikilla on paskat kamat. Tässä on monet kamat, tässä on ihan vituusti kamaa. Okei. Mä otan MG. Pater Urp Blasteri, mitähän vittuilla tekee? Se on grappling hook. Someone has been Kato. here. Kato tätä. Joo. Lähdetäänkö eteenpäin? Menikö sitten pitää Ei. mennä? Ei kun nyt meidän pitää odottaa varmaan, että toi ajasti menee ohi. Mennään käymään tossa Joo, kaupalle. lähdetään sillä yli. Mennään yli sillä yli. Ootellaan tossa kompsalla. Et se näyttää meille joko potsinkin tai myltä alttaria. Luultavasti myltä alttaria. Sitten pusketaan myltä alttari heti kun se näyttää, että me... Eli 4 minuuttia ootellaan tossa yhdellä kompsalla. Mitä sä täältä kautta? Toi on Haet sä tosta Mahdollisimman autoa? paljon Joo. savuja ja kaikkea. Mulla on 3 siinä savua. kyyvissä. No, mulla on 2 savua ja 3 natea. Oota, mä ostan vielä yhden savun tosta. Joo, Mihinkä me meikäkin tarvitaan tulee näitä ottaa. savuja? No, mun pitää seisoa 40 sekuntia, tai kuka liepäättää takoa, niin 40 sekuntia seisoo paikoilla ja muiden pitää defendaa. Eli se on yhden savun kesto. Pitää vaan heittää vitu isolle alueelle niitä savuja, ei siihen saa Niin just. Niin just silleen, että jos siinä on vain 1 savu, niin tietenkin ne vihut tietää mihin ampua. Mut jos se savuttaa ihan vitu iso alue, ne joutuu porailemaan sitä ympäri. Niin. Niin. Silloin kun mä koitin kavereiden kanssa tehdä sitä Dragon Ball-hommaa, niin meitä jahtas koko ajan ihmisiä. Mä ihmettelen miten me ne on Niin. yhdekään ihmiset jahannut. Tai sitten mä vaan Älä liikutan nyt niin sano. nopeasti nyt, että ei kerkeä tavallaan tulla. Niin siinä talossahan oli aiemmin tyyppejä siinä sinisessä vissiin. Ei mun mielestä ne ampu kauan. Mä jään tähän riitkemmin toikaan. Niin munkin mielestä. Täällä on sen verran hikistä squadia tällä hetkellä, että nää varmaan koittaa saada sitä winstreakia. Niin. Vittu jos mä Pitääkö niin me vielä toivon, että voittaa jollain toi näistä kaketseksi? hikisistä squadista Me on voitetaan nyt tää, 6 kun saadaan winstreakki. taattua se. Niin, se insta tappaa kaikki koko mapissa. Mä niin toivon, että jollain hikisellä squadilla on nyt 6 winstreakki. Ja sit ne vaan kusees. Ne vaan insta vaan kuolee. Matsi vaan loppuu kun me tehdään tää. Ai vittu! Watch Mitä out! vittu tuolta ammutaan mua? Areenalla. Joo, mennään pois. Sentinel mä...
Vittu kun mä en tiennyt koko eventti paskasta, niin mä ihmettelin miten Watch out. Mennäänkö tohon myltään oottamaan? Vai tähän? Ihanpa No sama. kun se alttari on tuolla. Okei, joo. Mä tarvihin polttaa nyt tohon pakkiin, muuten jään tänne. Yläkerrassa 2 liivi, jos jollakin polttaa. Pakkis. No. Ota iisistä sillä. Ja kelle ne kaikki tavarat on? Ei, tulla kai. Mulla on pelkkää Trident Handle. Mulle polttaa. Hei! Noniin. Nyt heti nosta. Puskeeko ne? Oliko ne teidän Varmaan. lähellä ihan? Someone has been here. No vittu. Pysytä vapaa-aikalla, en tiedä mistä. Joo, ne crossaa sitä tietä. Ne crossaa sitä. Se on nyt full squadi. Se on full squadi. Ai joo, en. Menkää pois tästä nuusta. Watch Tuolla. out! Watch out! Sori tuolla. Nyt on snoki. Raka, yksi tulee täältä jostain. Yksi tulee Watch out. easti. Yksi on tän takana. Yksi tulee... Joo, yksi Joo. tulee easti. Aha, 18 sekkaa vielä. nade glitch. Watch out! Yksi taitaa olla tän ritken takana. Ei kun mulla on seiskoja kyllä. Ei, Watch yksi out! tulee tässä ihan lähellä. Hyvä. Awesome. Hei nyt stage 3. Mansion. Se on tuolla Tässä on vielä yksi. boksilla. Ei sinisen boksilla. Hyvä. Awesome. Ei siinä tossa pakissa ei polttaa, että jos toi... Bokisem. Noniin. Vittu mansion. Täällä on yllättävän paskat kamaat, mä en tiedä miksi ne puski. Näytä tuo vihun taas sieltä. Ja kuolas. No. Ette ammu. Kiitos, toinen jatkaa ammumista koko ajan, mutta on mulla. Niin. Kohan kukka ei rupea meitä porroamaan tähän kyytiin, niin kaikki ihan hyvin. Niin. Paljon meillä on aikaa olla tuolla. 5 minuuttia. Ensimmäinen kolme ampuke vaan. Vasemmalla toinen auto, Otas toisporukka on tuolla vittu vasemmalla oleva auto. Tulee perässä. Ei vittu. Toi on ihan ystävälle nokisto jäijä. Toi kuka Joo, me lensi ei omaa. näe. Jatketaan vaan. Me mennään Mansonille fightaan, otetaan sillä vastaan. Niin, on paljon helpompi siellä. Onks se siinä Mansion? Vittu toi on helppo ollut, toi pitäis olla helppo ollut. Se on sille sisällä, mä luulen se on avomahdus. Et tekee boostia, jos kellä on ylimääräistä nyt onkaan. Ei oo yhtään boosteja. No ei, mutta ei se tarvii olla kuin yksi tiimillinen vittumaisia vihuja, olla aika tiukka. No ei se tarvii olla kuin yksi vitun vihu, kukaan saa pelata vitullinen. Noniin. Tässä taitaa olla tako. Sitten vaan Nyt savuja. meidän pitää varmaan oottaa vielä. Ei pitää oottaa pitääkö? varmaan 5. Ei kun joo, wait for the divine force to be unlocked, vittu. Hämyysavut. Toi oli ihan tarkoituksellinen hämyysamu. Ne vihuuttajat Niin, alkaa kyllä. heti ampua siihen. Ne ei ymmärrä mitä tapahtuu. Joo. Saatava ne kaikki tippu. osat. Komp. Kellä on vielä niitä metallinpaloja ja kaikkea muuta? Ei mä Mulle ei oo tule. mitään. I got supplies. Oota, mä otan lisää tuneet, mä voin suostua näitä. Näkeekö ne Löytyykö vieläkin täällä? niin meidän kaikkien sijainnit? Kyllä pitäis joo. olla, että näkee. täällä Auto, hei epäselvyyttä? joku tuli tonne Watch taakse. out! Näkyy äsken se. Joo, siinä eli.
Ihan lovi. 1 HP nausuttu hedu body. Tuossa aidan takana. Marked a location. Onko siinä ihan kulmalla vai enemmän pitkällä sivulla? Sä voit mennä tältä En mä puolelta näe näin, jos sä nyt. En mä rupeat. näe. Koska no. Montakohan siinä tuli? No Katolla. katolla. Montakohan siinä on? En tiedä yhtään. Eiks nytten pystytä takoomaan? Ei, 3 minuuttia. Ei, 3 minuuttia. Mitä vitun kusetusta Tää on 3 helvetti. minuuttia ja niinku... Pitäisikö meidän tankkaa tää vitun sonedamage? Vittu kun mulla ei Watch oo out. boosteja. Tässä katolla vielä. Sone tekee boostin damagea, mulla ei oo boosteja olleskaan. Watch Tässä out! katolla vielä. Okei. Mulla ei vestejä vittu. Mä nyt tulen levänkämään. Mitä tapoot tossa, ennen kuin tää Sone on niin pieni, että me kuollaan. Hyvä. Onks vielä katolla? Niin eihän me On, päästä siinä on takoon. kaksi, siinä on kaksi. Ei me pystytä takoo me kuollaan Sone ennen sitä. Someone has been here. Pystytään, se on vaan... Noniin, nyt heti. Vittu, ei Sillä on harmaa selvällä. saatana. Hyvä. Tulkaa Awesome. lähtee lisää Awesome. sivua. Oota, miten vitus mä alan takoa tätä? Wait for the force to be unlocked. No mitä vittua? Niin. Se ei vieläkään auki. Niin nimenomaan. 1,5 minuuttia vielä. Mut sinne just äsken tuli, että opening in 1, 2. Sit se ei vittu avannu. Eihän tällä toistakaan tämmöstä paikkaa vittu oo. Tänne se on pakko ei tulla niin. jotain. Tää vet boostit. Kyllä tämä alue pystyy pärjäämään vielä. Onko sulla boosti? Milloin se aukeaa? Minuutti 20 Mulla ei oo sekkaa. boostia, mulla ei oo boostia. Pitää etsiä hiiliä, ettikö hiiliä tolle yhdelle ukolle. Tää vet boostit pitää. Tässä on boosteja. Älkää ite vetääkö niitä. Ja tässä on hiiliä. Tää on vitu Missä kohdassa se kusetusta. alkaa? Se on varmaan just sille, että se on just Vielä kerkeä minuutti. Onko se tasan minuutti vielä? Missä sä näet kyse aika? Oh. Mulla näkyy ruudun vasemmassa reunassa. Mä menen ehkä Niin, alueelle. mullakin. 47 sekuntia. Ei mennä ei. Okay, Ei tää, et sä kuole vielä tähän vaikka mennään kiinni. Ei Siis niin, tää on ihan, ei se oo, vetää ei keva niin, pandake ei ja mulla on 2 boostia, onko sulla tää se päkkis? Teet pandakeen vasta, tai aidia tai mitä väjäätkään. Niin ja koko aika boostit vaan ihan täynnä. Onhan teillä savuja vielä. On 2 savua jäljellä. Heitä nyt kisko niitä savuja, kun aukeaa muutaman sekunnin päästä. Ei 16 Kisko sekkaa niitä savuja. vielä. Okay, 10 16 sekkaa sekkaa. vielä. Musta tuntuu, että kukaan ei välttis enää tuhatta, mitä nää on. Veä aidi tässä ennen kuin se alkaa. 4 sekkaa. Ei me pystytä vetämään tätä, koska Noin. se kestää 40 sekuntia tää takominen. Ja niin kun mulla ei oo vaan helaa tähän. Nyt. Ei vitus Tää on riitä mun helaa kauan. tähän. Ei vitus riitä mun helaa tähän. Tästä. Taupaa. Riittää. Pitääkö sitä takkoa 40 sekuntia niinku putkeen vai pitää? Oota. Elää nyt jaksa. Pitää kirjautua uudestaan Facebookin kautta peliin. Come on. Hiilaa. Ei mulla riitä hiili, pakko olla vettä. Mulla siis mä kuolen alueessa. Mä annan kaikki hiili. No siis tää on Ei tää- Mun pitää vetää, onks medaaria? Sille kun lähtee sillä vetämään. Tää vet boostit ja medaarilla. Miksi? Ei. Ai, Seko. Millä medaalia? Seko. Ei oo Siinä on enää kittejä, 10 ei sekuntia mitään. jäljellä. Sitä ei tarvii vetää putkeen, Mä menen Okei. kohta tauniin, vaiha äkkiä. Siinä on enää 5 sekuntia No kun jäljellä. Me mä saadaan oon tää. ihan lovina. Ei kun veä sitä, pelkästään sitä. Let's go. Yes!
Easy. Ei meillä tullut haasta kuin 20 squadia. Oota nyt tuossa kameranappi valmiina. Äijät, GG äijät. GG, tuossa kameranappi. Vittu, vähän me ollaan vittu ikinen tiimi. Trial